갔다 가다. 미. No. 미힌 다 아니 왜 하오게스티 맨. 다음. Melkein kävi hullusti. No, no! Täällä on kummituksia. Näettis tuo ovi meni yhtäkkiä. Ghosts. Meinas käydä todella hullusti äsken tässä. Come on, come on, come on. Oh. Lifesaver. Ärsyttää, kun toi ei välillä. Siinä. Siinähän hän oli. Siinähän hän oli. Tähän vähän sadon kodin hommia. Oh! Get out! Whatever. Whatever. Yep. Mä asuinkin siihen jo kerran. Ei sillä ollut mitään muuta hyödyllistä. A jingle bells, jingle bells, jingle bell rock. Jingle da ga da. A jingle bell blah. Sa ba ba da da.
Da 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 da. Come on. Jossain näin. Tuo ylhäällä on kanssa. Miten se meni ohi taas se kuti ihan oikeesti? For real, for real. Siellä se rakentaa. Mutta tota... Nyt se tuleekin nyt tonne se alue. Oh, fuck.